Ahí tiene con mi nacacho, man. Mä tulin pilaa hyvän leikin kattamalla. Joi. Kyllä sä olet aika mun ystävä kuin jo. Ei sit oo kuitenkaan silleen kuin muutama tunti, kun me nähtiin Taven kanssa ekan kerran nyt siellä nuolee mun naamua. Moi! Siellä yhtään palloa tai jotain. Ihmiset. Kävelee kamera. Meni jatkoon. Se ei yhtään merä vinkulevi.